sanomaan, että se kutsuu sinua tulemaan. Tää vittua, sehän pesukone rupes vähän myllää vittu vissiin. Ei. Ammu please sitä. Mites mitä me tehdään? No. Umpikue. Ootko ihan näyssä vittu? Siis tuolla jossain tuolla. Ei mitä ei! Älä löysä! Aha. Miko? Oi fi. Ei! Pussa! Meiku mitä? Juu, vittu. Hyvien konvertteja. Kato kun mä vittu alismaan, että mä en niitä hahmo. Mä vedän vittu triggeristä. Äiti auta. Ei! Mennä! Pamauta! Hepin pränkki hei! Oi! Ai! Oliko siisti pränkki? Kuuntele. Hämähäkki! Nää. Oh! Paitsi noin kaksi asiaa ei oo hauskoja. Ei ole! Oikealta. Suoraan. No balls. Yeah, no balls. Vittu se lagaa! Tai sitten mä vaan lagaan. Jep. Mitä? Ja pitää jotenkin tähän puskaan, eikä oteta sitä enää. Aha. Heti suoraan vittu liideristä tai bossista vittua Internin takas. Niin. Vitu firma ei halua, et sä menet eteenpäin. Ei halua maksaa sulle palkkaa. Aika on luutti huono. Noin. Sanoin mä Nyt on löysin. miinä. Täältä ei pääse eteenpäin, täällä oli vaan yksi. Juho! Ei kun ei ne edes kuulu. Tuutti! Hihi. Juho! Ei! Ali! Missä sä oot? Täällä! Ei! Älä tuu! Ei stamina! Ei! Juho! Tiputa luutti! Ei! Ei mä löysin huoneen! Juoksemalla! Tänne näin! Noi! Melkein tapoit. Voi helvetti. Vasa. Hei, luutti vaan. Taas. Missä tumpperi on? Juho taisi löytää se. Toi täällä palaa! Ai saat! Ottaa se! Ai! Oh sori. Elias, miten live? Mitä? Miten live? Oota ihan just mä saadaan mun mikkiä vielä vähän. Onks tää jotenkin häirittävää tää mun mikin laatu? Hei Juho! No! Mitä? Vittu, vedä se sun normaali mikki nyt saatana takaisin saatana. Vittu homo, vittu lähti paskaa. Mitä vikaa muka tässä on? Mä vaan muuttanut sut sinua. Äijät, mitä tää kuulostaa? Hyvä. Error, Counter ketteen lopitetaan. Are you offline? Mä en vittu oo. Mä menin vittu tiimiin kautta. Mä en oo vittu offlineissa täällä. Vittu.
Vittu. Vittu vihdoin. Varmaan myöhemmin. Joo.